törkeä hyvä. Ihan erittäin hyvä. Voiko japanilaista perinneruokaa nattoa valmistaa Suomessa kasvaneista raaka-aineista? No totta kai voi, ja lopputuloshan onkin jotain aivan uutta. Härkäpapunatto on ilmastoystävällinen ja proteiinipitoinen lähiruoka, joka soveltuu myös vegaaneille. Tällä videolla kerron, miten härkäpapunatto onnistuu kotikonstein. Alkuperäinen natto on hapatettua soijapapuruokaa, jota Japanissa syödään yleensä riisin kanssa aamiaisella. Nattoa laitetaan myös salaatteihin, susheihin ja moniin muihin japanilaisiin ruokiin lisukkeeksi makua antamaan. Naton erikoisuus on venyvä rihmaisuus. Sen syömiseen onkin kehittynyt omanlaisensa puikkojen pyöräytysliike, jota pidetään erityisenä herkullisuuden osana nattonautinnoista. Natto on Japanissa se ruoka, jolla ulkomaalaisten kanttia testataan. Vähän niin kuin mämmi meillä tai hapansilakka Ruotsissa. YouTubessa onkin aika monta natto-maisteluvideoa nähtävissä. Nattohan nimittäin haisee aika voimakkaasti. Ihan sikona. Ja makukin on aika muikea. Lievästi sanottuna. Länsimaisista ruuista sitä voisi verrata ehkä lähinnä sinihomejuustoon. Asuin aikoinaan Japanissa ja opettelin tarkoituksella syömään nattoa, ettei paikalliset pääsisi jujuttamaan mua sille. Ekat 6 kertaa oli aika vaikeita. Se maistui lähinnä ehkä roskikselta mun mielestä. Mutta 7. kerta, silloin tapahtui jotain erikoista. Yhtäkkiä se naton herkkuaromi vaan kolahti ja sen jälkeen mä oon syönyt nattoa aina kun voin. Aina. Ja opettelin itsekin tekemään sitä. Ihan sikahyvää. Härkäpapu on proteiinipitoinen viljelykasvi, joka kasvaa Suomessa esimerkiksi tällä hankasalmelaisella pellolla. Ensin härkäpavut pitää saada pehmennettyä. Tällaisella Instant Pot-laitteella. Siihen menee vaan joku runsas tunti. Sitten kansi kiinni. Valitaan painekeitto ja ajaksi tunti. Näin, siitä se lähtee. Härkäpapujen kypsyessä voidaankin tehdä muita valmisteluja. Laitoin vettä kiehumaan tässä isossa kattilassa. Laitetaan desinfioitumaan tämmönen teräsastia. Kahvikuppeja. Lusikka. Vesilasi. Pari teelusikallista sokeria. Näin. Nyt kun sokerivesi on jäähtynyt, onkin aika lisätä tämä naton taika. Ostin näitä nattobakteereita tokiolaisesta harrastekaupasta nimeltä Tokyo Hands. Täällä niitä on nattobakteereja. Pari mittatikullista tonne sisään. Ehkä 1 ja pannaan vielä toinen. Noniin. Sekoitetaan. Siellä saa bakteerit ruokaa sokerista. Voisikohan tätä lientä kutsua vähän niin kuin naton juureksi? Ja sekoitetaan tämä mikrobiologinen liemi tänne papuihin. Siellä ne herää henkiin ja on valmiita luomaan venyviä rihmoja ja herkullista naton aromia. Instant Pottiin pannaan pohjalle nämä desinfioidut kahvikupit, missä on pikkusen sitä keitettyä vettä. Näin ei pääse pinnasta liikaa kuivumaan ne pavut sitten tuolla. Sitten laitetaan pavut tänne paikalleen ja kansi kiinni. Näin, ja sitten laitetaan jogurttiasetukselle. 34 tuntia vaikuttaa just hyvältä. Lupaavaa nattomaista tuoksua alkoi tuntua 19 tunnin kohdalla, ja 22 tuntia 7 minuuttia saa nyt luvan riittää hapatusajaksi. Muhevan näköistä pöperöä syntyi. Kypsytin härkäpapunattoa 22 tuntia Instant Potissa, ja sen lisäksi se on nyt ollut yön yli jääkaapissa tekeytymässä. Höysteeksi valmistin
Malmgårdin ohraa. Vähän saman tapaan kuin Japanissa käytettäisiin riisiä. Ja mausteeksi tulee sekaan sinappia ja japanilaista soijakastiketta. Ehkä tällekin voisi keksiä jonkun lähiruokavastineen Suomesta, mutta nyt laitan tätä. Sitten olisi aika maistaa. Nonni, härkäpapunatto, suominatto. Ihan törkeä hyvää. Tämä on vähän erilaista kuin japanilainen natto. Varmastikin, kun siis ei ole soijapapuja, vaan härkäpapuja. Tähän tulee todella tuhtia, niin kuin super umami maku. Luulisin, että japanilaisetkin saattaisi kyllä tykätä. Tämä on sen verran hauska lisäys kyllä naton maailmaan. Härkäpapunatto on ilmastoystävällistä ja vegaanista ruokaa, joka on japanilaisia bakteereja lukuun ottamatta suomalaista lähiruokaa. Härkäpapunaton tekeminen kotona on melkoisen helppoa. Ainoa on se, että täytyy huolehtia tosi tarkasti käsien puhtaudesta ja astioiden desinfioimisesta, ettei vaan pääse niitä vääriä bakteereja sekaan. Mutta muuten tämä on kyllä aika helppo juttu. Jos heräs mitään ajatuksia tai kysymyksiä, niin pistä ihmeessä tonne alle kommentteihin. Ja myös, hei, kerro, jos kokeilet naton tekemistä, niin kerro miten meni.